Jos sopii, en tiedä mikä teillä on protokolla tässä, mutta käynnistän tuota videon vain hetkeksi, että sitten kun tämän mun esittelyn ajaksi tulee kasvot tutuksi, mutta sitten laitan videon tuossa pois. Pois tuota, niin ette näe mun kontrolloimattomia reaktioita omiin tuota, dioihin, niin sitten kun siis Juho Mikkonen ja on tässä Koski-palvelun palveluvastaavan ja tiimin vetäjän roolissa. Eli tässä Koskessa siis vastaan tästä kokonaisuudesta, ihan kaikesta, mitä Koskessa tehdään. Ja kohta kaikesta tiedän aika paljon, vähintään aika paljon ja monesta asiasta, mitä Koskessa tehdään, niin ne on alun perin jopa meikäläisen käsialaakin. Mulla on tässä kyllä, nyt kun tässä pullistelen, niin mulla on kyllä tuota, tässä tällä hetkellä 8 hengen tiimiä, toivottavasti taas kohta 10 hengen tiimiä. He niin kuin sitten tekevät niin kuin konkreettisesti kaikkia näitä asioita, mitä tässä esittelen, niin he on kyllä sitten ehkä nykyään ainakin niin, niissä siinä omalla erityisosa-alueella niin minua sitten taitavampia, tai toivottavasti näin on, että pääasiassa vastaan niin kuin tästä työn allokoinnista nykyään tässä Kosken tuottamisessa ja suunnittelen sitä, että miten tämä niin kuin kokonaisuus niin kuin toimisi. Että aika sellainen abstrakti ja filosofinenkin rooli tässä Koski-tiimissä. Mutta sitten vastaan kyllä sitten on konkreettisesti mukana hyvin paljon esimerkiksi Koski, kun Koskesta rakennetaan massaluovutuksia vaikka tilastokeskukselle tai minne ikinä rakennetaankaan, niin on kyllä sitä yleensä niin sitä arkkitehtuuripuolta tai ja sitä yleistä designia, että miten joku niin kuin tietovirta toimii, niin sitten suunnittelemassa ja toteuttamassa. En tiedä, että ketä siellä on kaikkea linjoilla, mutta jos olette Kosken kanssa tekemisissä ollut pitkään, niin varmaan muistatte, että olen ollut minäkin mukana Koskessa, Kosken tekemisessä sieltä kehitysvaiheesta asti. Liityin helmikuussa 2017 jo Koskea tekemään. Vastuualueena oli silloin ehkä silloin hieman hähmäisesti tavallaan näiden asiakaspalveluprosessien ja ylläpitoprosessien niin kuin rakentaminen tähän Koskeen. Ja sitten siitä pikkuhiljaa on ei kovin rakettimaista urakehitystä, niin on tähän niin kuin palvelu vastaavaksi 6 vuodessa yleentynyt, mutta ajattelen, että sitä kautta, että on tehnyt Koskessa melkeinpä kaikkea Koskeen liittyen kehittämistä, ylläpitoa, asiakaspalvelua ja silloin kehittämisvaiheessa testausta, niin tuota, osaltaan sen takia tunnen ehkä sitten Koskeen myös tässä palveluvastaavan tiimivetäjän roolissa ehkä turhankin perusteellisesti välillä. Laitan nyt tuosta kameran kiinni ja aloitan itse esittelyn. Itsestäni näköjään voisin puhua turhankin pitkään. Puhutaan nyt tästä Koskesta. Sen verran vielä sanon, että mä en koskaan sitten monesti minun esitysten jälkeen niin kuin pyydetään, että voisiko se esitys olla hieman jotenkin helppotajuisempi, niin tota, siihen ei valitettavasti pysty. Että mä en aliarvio koskaan kuuntelijaa. Tämä Koski on hyvin monimutkainen, kompleksinen kokonaisuus. Sen yksinkertaistaminen olisi ehkä niin kuin kuulijan aliarvioimista. Niin tota, puhun niin kuin sillä tavalla aika korkealla tasolla ja käytän ehkä terminologiaa, joka ei välttämättä ole tuttu, mutta koen, että se Kosken niin kuin ymmärtämiseksi, niin se on tarpeellista ymmärtää se, ja pikkuhiljaa minusta tuntuu, että ollaan koulutuksen järjestäjien kanssa alettu puhumaan niin kuin samaa kieltä, että ei tarvi, varsinkin kun koulutuksen järjestäjien kanssa ollaan tekemisissä, niin ei sinänsä tarvitse kuratoida tätä tuota sisältöä siinä mielessä, että tässä jotenkin päästä kuulija liian helpolle. Mutta tota, en sinänsä saanut mitään sen kummempia ohjeita siihen, että mistä perspektiivistä Koskea pitäisi esitellä, niin tämä on nyt tällainen niin kuin yleisesittely, jossa voisi käydä ihan läpi myös sitäkin, että mikä se Koski niin kuin on, mikä sen tarkoitus, olemassaolon tarkoitus on. Ja se nyt on varmaan niin kuin se ensimmäinen asia, kun Koskea esittelee, että mikä tämä koko hökötys edes kuvittelee olevansa. Ja
siihenkin kysymykseen, että mitä koski on, niin voi vastata niin kuin eri näkökulmista. Ensimmäinen on ehkä se, että mikä sen niin kuin idea alun perin on ollut. Ja se on tietyllä tavalla sellainen vedenjakaja tämän koulutustoimialan niin kuin tiedon hallinnassa, varsinkin tämän niin kuin keskushallinnon näkökulmasta, mutta myös varmasti niin kuin koulutuksen järjestäjän perspektiivistä. Koski meni tuotantoon silloin 1.1.2018. Se Kosken, niin kuin, jos tämmöistä turhaa anglismia käytän, niin se day zero niin sanotusti on 1.1.2018, mikä tarkoittaa sitä, että Koskesta löytyy kaikki sellainen opiskeluoikeus ja suoritustieto, sellaiset opiskeluoikeudet, jotka ovat olleet aktiivisia 1.1.2018 tai sen jälkeen. Tietenkin Koske on tullut niin kuin lisäyksiä myös tämän jälkeen, eli jonkun tyyppiset opiskeluoikeudet löytyvät Koskesta sitten vasta vaikka 1.1.2019 alkaen. Mutta näin, jos me ajatellaan, mitä Koski toi tullessaan, niin sehän lähti niin kuin se, silloin, kun se oli vain työpöydällä tai niin kuin ajatuksena näiden visionääriensä mielessä, niin Koskihan on lähtenyt siitä ajatuksesta, että tarjotaan kansalaiselle palveluita. Eli tarjotaan, ollaan tilanteessa, missä vaikka jos todistus menee hukkaan, niin se todistus pitää pyytää sieltä koulutuksen järjestäjältä, joka sen todistuksen on alun perin antanut. Ja Kosken idea oli taas päästä tästä eroon. Päästä jopa eroon siitä, että todistuksien yleensäkään pitäisi olla paperisia. Koskella siis haettiin sitä yksinkertaisesti alun perin. Se alkuperäinen idea oli vain, että pystytään tarjoamaan kansalaiselle hänen todistuksella näkyvät tiedot digitaalisessa formaatissa, vieläpä niin, että ne on koneluettavia. Eli ei mitään pelkkää PDF-varastoa, vaan pystytään tarjoamaan vaikkapa ammatillisen tutkintotodistus digitaalisessa formaatissa niin, että se jopa pystyy, että sitä tietoa, joka sillä todistuksella on, niin pystyy koneellisesti hyödyntämään. No sitten hän hyvin pian, tai en tiedä hyvin pian, koska muistaakseni itse olin jo tiimissä silloin, kun tuli se lopullinen mandaatti, että, tai ymmärrettiin se asia, että kun meillä on ne todistustiedot tuolla samassa palvelussa, niin siinähän on jo suurimmaksi osaksi kaikki se informaatio, mitä valtionhallinto tarvitsee niin kuin tämän koulutustoimialan toiminnan ohjaamiseen, jolloin Koskelle tuli tämmöinen hieman hankalahko niin kuin kaksinainen rooli. Eli Kosken pitää tavallaan osaltaan toimia kansalaisen palveluna, sen pitää pystyä tarjoamaan kansalaisille hänen niin kuin koulutukseensa liittyvä tieto sellaisessa formaatissa, että kansalainen pystyy sitä hyödyntämään jatko-opintoihin hakeutuessa tai työnhaussa, mutta sen pitää myös pystyä tarjoamaan valtionhallinnolle kaikki riittävä tieto niistä opiskeluoikeuksista ja suorituksista, jotta pystytään määrittämään esimerkiksi valtionosuusrahoitus ja kotikuntakorvaus Koskessa olevan datan perusteella. No, Koskihan on saavuttanut tämän tavoitteensa, eli se toimii tällaisena vedenjakajana tässä meidän tämän toimialan tiedonhallinnassa, sillä ennen meidän niin sanottua nollapäivää, niin kaikki näihin opiskeluoikeuksiin ja suorituksiin liittyvä tieto piti tiedustella suoraan sitä koulutuksen järjestäjältä. Ja nyt kun Koski on rakennettu, niin teoriassa koulutuksen järjestäjän ei tarvisi sen jälkeen, kun hän on sen todistuksen paperisena antanut opiskelijan kouraan, niin siihen asiaan palata, vaan se sama tieto olisi kenen tahansa hyödynnettävissä tuolla Koskessa. No sitten tämän niin kuin datan näkökulmasta. Tämä ei ole hirmuisen kaunis kuva, mutta me pidetään tätä täällä tässä formaatissa aina, koska tämä on niin kuin ensimmäisiä piirroksia, mitä me ollaan itse askareltu tästä Koskesta. Miten se niin kuin datan näkökulmasta, mitä se on? Eli Koskea vartenhan säädettiin tavallaan ihan oma lakinsa, johon sitten niputettiin oikeastaan kaikki kansalliset tietovarannot ja palvelut, jotka täällä, jotka sisältää niin kuin opiskeluoikeus ja suoritustieto. Mitä me luotiin käytännössä Koskessa, niin
tietovaranton puolelta on tämä opetuksen ja koulutuksen valtakunnallinen tietovaranto. Koskiaan ei mainita sinänsä missään laissa, että Koski on sinänsä vaan sellainen brändi tälle kokonaisuudelle. Ja monesti kun puhutaan Koskesta täällä meidän, niin kun puhutaan koulutuksen järjestäjien kanssa, niin me puhutaan monesti tästä opetuksen ja koulutuksen valtakunnallisesta tietovarannosta. Ja sinne opetuksen ja koulutuksen valtakunnalliseen tietovarantoon siirretään kaikki, jos me katsotaan tätä vasenta laitaa täällä, niin kaikki opiskeluoikeus- ja suoritustiedot yleissivistävästä koulutuksesta, eli esiopetuksesta, perusopetuksesta, lukiokoulutuksesta, ammatillisesta koulutuksesta, nivelvaiheen koulutuksesta, joita nykyään on vain yksi, eli tuo tutkintokoulutuksen valmentava koulutus. Ja sittenhän Koskeen siirretään, tuonne tietovarantoon siirretään nykyään tietoja myös vapaan sivistystyön koulutuksista, jatkuvaan oppimiseen suunnatusta koulutuksesta sekä taiteen perusopetuksesta. Tähänhän on tullut sitten rinnalle myöhemmin, eli viime vuonna tämä muun kuin säännellyn koulutuksen rekisteri, joka tuli tuon jatkuvan oppimisen ja työllisyyden palvelukeskuksen mukaan. Eli me tähän koski tietovarantoon niin sanotusti tallennetaan myös kaikki sellainen tämän jatkuvan oppimisen ja työllisyyden palvelukeskuksen rahoittama muu kuin säännelty koulutus myös. No tehän varmaan huomaatte tämän, mitä mä tuossa alussakin sanoin, että kaikkeahan ei Koskesta löydy sieltä nollapäivästä alkaen, vaan jotkut koulutusmuodot ja jopa kokonaiset koulut on tulleet sitten Koskeen vasta myöhemmin. Katsotaan vaikka tuo Helsingin eurooppalaisen koulun opiskeluoikeudet löytyvät sitten Koskesta vasta tämän vuoden alusta alkaen. Koskihan ei sisällä meidän koko koulutusjärjestelmää, niin kuin ehkä tuossa alussa vähän yksinkertaistin, vaan meillähän oli valmiiksi olemassa jo ylioppilastutkintorekisteri, joka sisältää ylioppilastutkintoihin liittyvät suoritustiedot, sekä sitten Virta, opintotietopalvelu, joka sisältää sitten korkeakoulujen opiskeluoikeus- ja suoritustiedot. No mitä tässä Koskessa luotiin sitten samalla, niin luotiin tällainen opinto- ja tutkintotietojen luovutuspalvelu. Eli me luotiin palvelu, nyt kun meillä on nämä tietovarannot täällä olemassa, me luotiin palvelu, jota kautta pystyy välittämään minkä tahansa näiden tietovarantojen tietoja, kenelle tahansa, kuka niitä haluaa. Tämä luovutuspalvelu sinänsä ei ole mikään yksittäinen pönttö, vaan se on enempi sellainen käsite, eli se sisältää hyvin erilaisia tapoja luovuttaa tietoa, ja ne tavat aina riippuu sitten käyttötarkoituksesta. Eli kun me tilastokeskukselle työnnetään Koskea, tai tilastokeskus itse asiassa hakee koko Kosken käytännössä tilastoa ja tutkimustarkoitusta varten, niin se metodi, tekninen menetelmä sen tiedon siirtämiseksi on luonnollisesti aivan erilainen kuin vaikkapa tapaus, jossa me siirretään Helsingin seudun liikenteelle tietoja opiskelijastatuksen päättelemiseksi tilanteessa, missä henkilö on ostamassa Helsingin seudun liikenteen mobiiliaplikaatiolla opiskelijahintaista lippua. No sen lisäksi, että me pystytään luovuttamaan noissa tietovarannoissa olevia tietoja, niin me pystytään luovuttamaan myös opiskelijavalintarekisterissä olevia tietoja tämän luovutuspalvelun kautta. Ja me pystytään keskustelemaan tämän Koski-kokonaisuuden avulla, me pystytään keskustelemaan EHOX-palvelun kanssa ja oppivelvollisuuden valvontapalvelun Valppaan kanssa. Eli tämä Valpas-palveluhan käyttää näitä opetuksen ja koulutuksen valtakunnallisen tietovarannon tietoja siinä oppivelvollisuuden tarjotessaan niin kuin koulutuksen järjestäjälle sekä asuinkunnille työkaluja sen oppivelvollisuuden valvonta. Näin se data kulkee tässä kokonaisuudessa. No sitten on vielä kolmas perspektiivi, joka on Koski-arkkitehtuuri. Ja sen arkkitehtuurin kuvaaminen jotenkin eksaktisti on aika hankalaa. Meiltä kyllä löytyy meidän Koski-palvelukortilta sellainen aika hyvä arkkitehtuurikuva, joka ollaan vihdoinkin kunnon notaatiolla piirretty tänä vuonna. Mutta tässä on tällainen hieman taiteellisia vapauksia otettu. Ja siinä nyt näkyy vain tuollainen muodoton
alue, ja se kuvaa tätä niin kuin opintopolkupalvelukokonaisuuden ekosysteemin rajoja. Ja Koskihan ei ole täällä ekosysteemissä yksin, vaan Koski on täällä yhtenä palveluna. Sen ekosysteemin semmoisena niin kuin pohjana on nämä meidän taustapalvelut. Eli meillä on opintopolussa käytössä tietoa koulutusorganisaatioista, oppijoista, ja sitten meillä on tällaisia palveluja, mihin pystytään tallentamaan koodistoja, joita nämä meidän muut palvelut käyttää, joihin pystytään tallentamaan kaikkia käännöksiä, mitä me käytetään, ja sitten vielä käyttöoikeuspalvelut ja lokituspalvelut, jotta meidän ei jokaisen palvelun tarvitse tehdä näitä itse, näitä samoja asioita. Nämä taustapalvelut tuottaa meille tämmöisen tavallaan niin kuin tietoaltaan, jota me niin kuin pystytään sitten hyödyntämään näiden palveluiden tuottamisessa. No nyt jos mä ajatellaan tätä arkkitehtuuria, niin tämähän kuva sinänsä on hyvin koskikeskeinen. Eli mä oon tuon kosken piirtänyt tuonne keskelle. Ja sitten muutaman palvelun, joka hyödyntää koskidataa. Eli tämä kuva nyt pitää tulkita niin, että täällä arkkitehtuurissa koski hyödyntää taustapalveluita ja niiden tuottamaa dataa sekä myös tuottaa sinne taustapalveluihin dataa. Eli tänne ekosysteemiin aina henkilön tiedot tulee jotakin kautta ensimmäistä kertaa. Monesti se voi olla koski, kun vaikka ulkomailta muuttaneen perusopetuksen oppilaan tietoja siirretään tänne ekosysteemiin, niin koski on se ensimmäinen rajapinta, jota kautta hänen tietonsa tulee, jolloin koski itse asiassa luo tänne oppijanumeron rekisteriin sen oppijan henkilötiedot ensimmäistä kertaa. No, tämä ekosysteemi ei ole suljettu. Sillä on tällainen rajavyöhyke, eli opintopolun rajapintakerros, jossa on kaikkia erilaisia rajapintoja, mukaan lukien koskirajapinnat. Ja sitä kautta koulutuksen järjestäjä sitten toimii näiden tiedonsiirtorajapintojen kautta tänne ekosysteemin, tuottaen tänne ekosysteemin dataa, mutta myös hakien sieltä dataa. Eli täällä vasemmalla laidalla nyt sitten tässä kuvassa koulutuksen järjestäjät esimerkiksi, jotka tuottaa dataa tänne ekosysteemiin ja tekee siellä prosesseja, esimerkiksi opiskelijavalintaa, ja sitten myös hyödyntää sitä dataa täältä, eli hakee vaikkapa opiskelijavalintojen tulokset sinne opintohallintojärjestelmään, jotta he voi sitten taas luoda koskeen siitä niistä opiskelupaikoista asianmukaiset opiskeluoikeudet. No sitten kun meillä on se äsken kuvaamani luovutuspalvelu vielä siellä olemassa, niin sekinhän toimii täällä meidän opintopolun rajapintakerroksessa luovuttaen dataa henkilöille ja organisaatioille, palveluille, ekosysteemeille, jotka sitä koulutusta dataa tarvitsevat. Näin siis, jos niin kuin kuvaisi sitä, että vaikka tehdään niinkin yksinkertainen operaatio, että luodaan perusopetuksen opiskeluoikeus henkilölle tuonne koskeen, niin täällä se koulutuksen järjestäjä käynnistää sellaisen flipperin, jossa se pallo kimpoilee täällä sovittujen koreografioiden mukaan. Ja sitten jos vaikka sen henkilön huoltaja haluaa täällä päässä käydä katsomassa niitä tietoja, että mitä se koulutuksen järjestäjä on minun huolettavastani tallentanut, niin se ensin tosiaan muodostuu tänne tämän flipperin kautta ja sitten vielä pystytään välittämään se tieto sinne huoltajalle. Ehkä miksi tällaista kuvaa yleensäkään näytellään täällä meidän esityksissä, niin monesti meiltä kysytään, kun Koski on tosiaankin todella kompleksinen kokonaisuus, ja sitten jopa rahoittajakin on meiltä välillä kysynyt, että mikä siinä nyt on niin vaikeaa siinä Kosken tuottamisessa, että miksi se on niin haastavaa, niin ehkä tämä kuva pikkusen osoittaa, että kun sitä aletaan niin kuin rakentaa tuonne tällaista palvelua, mitä kaikkia se vaatii. Ja tosiaan se, että kaikki tämä onnistuu silmän räpäyksessä, tämä keskustelu näiden palveluiden välillä, niin se on melkoinen hökötys sitten, että siinä on satoja tuhansia rivejä koodia, joka tämän kaiken niin kuin rakentaa.
No, mennään nyt takaisin kuitenkin sinne ehkä, mikä teitä kiinnostaa enemmän, että mitäs tietoa siellä Koskessa sitten on, kuka sitä käyttää. Sitä on aika hankalaa kuvata sitä Kosken tietosisältöä sillä tavalla heuristisesti, eli tavallaan niin, että mitä se nyt kaikkea sisältääkään, ja laitapa se minulle yhdelle PowerPoint-dialle. Sehän riippuu hyvin paljon siitä, että mistä koulutusmuodosta me puhutaan. Vaikkapa esiopetuksen opiskeluoikeus ja suoritustiedot on hyvin erinäköinen kokonaisuus Koskessa kuin vaikkapa ammatillisen tutkintokoulutuksen opiskeluoikeus ja suoritustiedot. Mutta jos haluaisi semmoisen nyrkkisäännön tai heuristiikan siitä, että mitä Koski sisältää, niin se sisältää niin kuin tarvittavan informaation siitä, mitä kaikkia henkilö opiskelee ja missä, ja mitä hän on aikaisemmin opiskellut ja missä. Ja sitten se sisältää toki sen tiedon, että no milloin tämä opiskelu on tapahtunut, ja milloin se opiskelu on päättynyt, ja lainausmerkeissä valmistuiko se oppia niistä opinnoistaan, vaikkapa, että jos ollaan opiskeltu lukion oppimäärää jossakin lukiossa X, niin onko se opiskelu päättynyt siihen, että se lukion oppimäärä on suoritettu, vai onko se oppimäärä suoritus jäänyt kesken. Sitten Koski sisältää vähän koulutusmuotopuodosta riippuen, niin se sisältää myös tietoa siitä, että milloin opinnot on ollut keskeytyneitä, milloin vaikkapa ammatillisen koulutuksen puolella, että milloin se opiskelija on ollut koulutuksen järjestäjän määräämällä lomalla, jne, jne. No sitten tuo kolmas kohta tuolla sisältää nyt sen tavallaan sen alkuperäisen ajatuksen, sen Kosken pihvin, eli se, että mitäs kaikkea siellä todistuksella sitten näkyykään. Ja edelleen, jos me ajatellaan, että Koskessa on kaikkea esiopetuksesta ammatilliseen koulutukseen ja jopa korkeakoulutukseen, jos venytetään mielikuvitustamme, niin tämähän tarkoittaa taas hyvin eri asiaa eri koulutusmuodoissa, että mikä on se todistuksella tai opintosuoritusotteella näkyvät tiedot. Mutta voi ajatella nyt niin, että jos oppilas on vaikkapa suorittanut jossakin peruskoulussa vuosiluokat 1-6, niin Koskesta pitäisi löytyä siitä koulusta hänen vuosiluokkatodistuksensa jokaiselta 6 vuosiluokalta. No nämä kolme nyt vielä varmaan käy aika hyvin järkeen, mutta sitten sellainen neljäs elementti, joka tähän haluaisin tähän niin kuin heuristiikkaan tai nyrkkisääntöön lisätä. Eli sen lisäksi Koski sisältää valtionosuusrahoituksen laskennan tarvitsemat muut tiedot. Eli nämä lähinnä viittaa siis siihen opetuksen järjestämiseen liittyviin tekijöihin, joilla on vaikutusta valtionosuusrahoitukseen. Esimerkiksi perusopetuksen puolella tämä tarkoittaa sitä, että se opiskeluoikeus sisältää myös tietoa siitä, että jos oppilaalla on ollut erityisen tuen jaksoja sen opiskeluoikeuden aikana, ja sitten vielä siihen erityisen tuen jaksoon liittyen, että onko oppilas saanut vammaisoppilaalle tarkoitettua tukea. Minkä takia siellä on vähän niin kuin tollainen lisäys, että valtionosuusrahoituksen laskennan tarvitsevat muut tiedot, niin se taustaajatus on käsittääkseni ollut se, että jos meillä on kaikki no kolme ensimmäistä kohtaa plus tuo neljäs kohta, niin sitten meillä on Koskessa opiskeluoikeuksiin ja suorituksiin liittyen kaikki se tieto, mitä valtionhallinto henkilötasolla yksittäisten henkilöiden opiskeluoikeuksista ja suorituksista tarvitsee. Tämähän nyt ei ihan täysin pidä paikkaansa, että sen jälkeen ollaan huomattu, että tämä heuristiikka on riittämätön. Esimerkiksi tilastokeskus tarvitsisi henkilötasollakin enemmän tietoa, mutta me ei saada sitä kerätä, koska sitä ei ole laissa mainittu. Ja vastaavasti myös muut toimijat tarvitsisi ehkä enemmänkin tietoa, mutta hyvin ovat pärjänneet Koskidatalla tähän asti. No sitten jos me katsotaan, että ketkä kaikki tällä hetkellä ihan oikeasti käyttää Koskea, niin minusta se on aika vaikuttava. Tällaistahan ei ole missään muussa maassa tällaista järjestelmää. Eli ensinnäkin se monesti unohtuu meiltä itseltämmekin, mutta siis Koski on ensisijassa kansalaisen palvelu.
Ja kansalainen voi sieltä siis käyttää omia tietojaan, opiskeluoikeus- ja suoritustietojaan, missä haluaa. Ja huoltaja näkee sitten huolettavansa tiedot sieltä myös. Koskea käytetään hyvin laajasti opetushallinnossa tai tämän niin kuin toimialan toiminnan ohjauksessa. Eli yleissivistävän koulutuksen ja ammatillisen koulutuksen koko valtionosuusrahoituksen laskentahan perustuu KOSKI-dataan siltä osin, kun valtionosuusrahoituksen laskennassa käytetään henkilön opiskeluoikeuksiin ja suorituksiin liittyviä tietoja. Eli KOSKI on se ainut tiedon lähde sille tiedolle, mitä valtionosuusrahoituksen laskenta tällä hetkellä käyttää. Ja se on korvannut täysin sen erillisen tiedonkeruun niihin tietoihin liittyen. Vastaavasti se kotikuntakorvauslaskenta tehdään täysin KOSKI-datalla. Ja se on ehkä tavallaan niin kuin minusta isoin, mainitsen nyt tässä sen takia niin painokkaasti, koska se on minusta ehkä kaikkein valtavin prosessi, ja minusta tietyllä tavalla vaikuttavin prosessi, mitä pyöritetään KOSKI-datalla. Mutta kaikkea muutakin tätä valtion hallinnossa tai tämän toimialan hallinnossa, mitä KOSKI-datalla pystytään tekemään, niin se tehdään. Mukaan lukien opiskelijavalinnat, kaikki toiminnanohjaus, vaikkapa lainvalmistelussa käytetään hyvin paljon dataa nykyään tällä OKM lainvalmistelupuolella. Karvi käyttää koulutusjärjestelmän arvioinnissa KOSKI-dataa jatkuvasti. Ehkä suurin KOSKI-datan hyödyntäjä tällä hetkellä on Karvi. Ja Vipunen tilastopalvelu käyttää KOSKI-dataa siltä osin, kun se on mahdollista. Eli Vipusessahan on tällä meidän toimialan omassa tilastopalvelussa on kattavat raportit koko meidän koulutusjärjestelmästä siitä, että mitä meillä suoritetaan missäkin koulutusmuodossa. Tuonne unohdin lisätä nyt JOTPAN, eli jatkuvan oppimisen ja työllisyyden palvelukeskus, joka on aika vasta perustettu, niin sehän hyödyntää myös KOSKI-dataa omassa toiminnassaan, eli oman toimintansa niin kuin seurannassa, mutta myös tutkintoennusteiden tekemisessä, eli ennakointityössä käytetään KOSKI-dataa hyvin paljon. Esimerkiksi niin, että pyritään ennakoimaan, että minkälaisia ammatillisia tutkintoja meillä valmistuu tulevina vuosina. Mutta sitten KOSKEA käytetään tosiaan muillakin hallinnon aloilla hyvin laajasti. Tilastokeskuksen koulutustilastointi perustuu lähes kokonaan tähän KOSKI-palveluun tuottamaan dataan tai KOSKI-palveluun tuotettuun dataan. Kela käyttää opiskelijaetuuksia myöntäessään KOSKI-dataa. Voisi sanoa jopa, että pääasiassa. Migri käyttää koulutusperusteisten oleskelulupien myöntämiseen KOSKI-dataa. Valvira katsoo tiettyjä pätevyyksiä KOSKI-datan perusteella. Eläketurvakeskus määrittää eläkkeitä KOSKI-datan perusteella. Sitten sellainen ehkä hienoin, minun mielestä tavallaan niin kuin raflaavin juttu, mitä KOSKI-datalla ollaan saatu tehtyä. Meillähän on ehkä maailman ensimmäinen tällainen oma datasovellus, jossa henkilö käyttää valtion hänestä tallentamaansa dataa kolmannen osapuolen kanssa automaattisesti. Ja se on tuo HSL:n mobiiliaplikaatio, jossa voi tällä hetkellä, tai on voinut jo vuosia ostaa opiskelijahintaisen kausilipun niin, että se HSL-applikaatio käy sen henkilön suostumukseen perustuen tarkistamassa KOSKista, että onko se henkilö heidän määrittämiensä kriteerien mukaan opiskelija vai ei. Näitä sovelluksia me ei olla saatu tehtyä tässä 5 vuoden aikana enempää, johtuu siitä, että se infra, jonka päälle tuo HSL-applikaatio on tehty, tai HSL:n oma datasovellus on tehty, on niin raskas. Meillä on muitakin, muun muassa joukkoliikennetoimijoita jonossa, mutta ei pystytä heitä vielä palvelemaan ennen kuin me saadaan tehtyä siihen kevyempi infra tällaisten sovellusten tuottamiseen. Sitten tutkimuskäytössähän KOSKEA käytetään erittäin laajasti. Eri yliopistot, tutkimuslaitokset tekevät paljon koulutukseen liittyvää tutkimusta eri tieteenaloilla, joihin ne hakee sitten tutkimuslupaa tuonne KOSKEen. No, miten sitä KOSKI-palvelua sitten tuotetaan? Miten tällaista viritystä yleensäkään voidaan tässä valtakunnassa tehdä. Ja kun mä oon esitellyt tätä, niin vaikkapa ruotsalaisille ja norjalaisille ja
ties minkä maalaisille delegaatioille, niin he ovat ihmeissään, että tällainen tuotantoketju ollaan saatu edes niin kuin pystyyn. En ole nyt lisännyt tuonne OKM. OKM on tietenkin tärkeässä roolissa rahoittajana tässä, mutta tuota, jos me ajatellaan tätä käytännön tuottamista, niin tuo Koski on vähän niin kuin tämmöinen puurokattila, jota OPH-Koski-tiimi ja koulutuksen järjestäjät ja järjestelmätoimittajat kiertävät käsi kädessä. Sä voisi kuvata ehkä näin. Ja tässä niin kuin tuotantoketjussa meillä on eri rooleja ja vastuita. Ja koulutuksen järjestäjällähän on tässä se niin kuin keskeisin rooli. Sillä koulutuksen järjestäjä on ainut, joka tietää niistä tiedoista, mitä Koski-palveluun tuotetaan, että pitääkö ne paikkaansa vai ei. Jolloin koulutuksen järjestäjä on vastuussa niiden tietojen siirtämisestä tai tallentamisesta ja vastuussa siitä, että ne tiedot on oikein. Koulutuksen järjestäjä voi toki myös sieltä Koskesta, varsinkin tämä laadunvalvonta tarkoitusta varten, niin myös aina hakea sen datansa takaisin. Opintohallintojärjestelmätoimittajat hän eivät ole tässä niin kuin missään lain määrittämässä roolissa tässä Kosken tuottamisessa, mutta näiden sopimuksiensa, joita heillä on koulutuksen järjestäjien kanssa, niin niiden ansiosta he ovat tässä Bermudan kolmiossa yhtenä pisteenä, ja he vastaa siitä, että sieltä lähdejärjestelmästä, mitä se koulutuksen järjestäjä käyttää, on integraatio tuonne Koski-palveluun. Ja opintohallintojärjestelmätoimittaja vastaa myös sitten siitä, että heillä on tarvittava ohjeistus sille koulutuksen järjestäjälle, miten sinne lähdejärjestelmään tehdään kirjaukset oikein, jotta ne tiedot siirtyvät Koskeen oikein. Me taas täällä OPH:lla pääasiassa Koski-tiimi, mutta aika laajasti koko OPH:kin vastaa sitten tästä Koski-palvelun teknisestä kehityksestä ja ylläpidosta, siitä niin sanotusta ontologiasta, eli tietomallista, miten me mallinnetaan vaikkapa perusopetuksen opetussuunnitelman perusteet tällaiseksi yhteismitalliseksi tietomalliksi. Ja sitten me ohjeistetaan, avustetaan koulutuksen järjestäjiä kaikessa, missä he tarvitsevat apua, sekä järjestelmätoimittaja- ja integraatiokehityksessä. Ja tätä kaikkea me tehdään siis noin 10 hengen voimin. Mutta tämä homman nimi on se, että tämä vaatii niin kuin kaikkien tuottajien tiivistä yhteistyötä. Valtiohallinnossa kun ollaan, niin mehän toki määrätään täältä, että koulutuksen järjestäjän pitää toimia näin ja näin ja näin. Mutta tämähän ei olisi niin kuin mahdollista, ellei me tehtäisiin semmoista niin kuin vähän pehmeämpää yhteistyötä. Varsinkin kun meillä ei OPH:ssa ole opintohallintojärjestelmään minkäänlaista määräysvaltaa tietenkään. Mutta myös koulutuksen järjestäjän suuntaan pyritään tekemään tätä. Ei niin, että vain määrätään koulutuksen järjestäjä tekemään jotakin ja sitten odotellaan, että toimivatko he määräysten mukaan. Ja kun on ollut sieltä kehityksen alusta asti, tai en alusta, mutta hyvin paljon ennen tuotantokäyttöön siirtymistä, niin kehitysvaiheessa on ollut mukana, niin siellä on vaikka niin kuin ihan meidän tietomallipuolella pystyy ihan osoittaa vaikka sieltä kohtia, missä koulutuksen järjestäjä on tavallaan meidän kanssa yhteistyössä mallintanut kohtia sinne meidän tietomalleihin. Eli tätä on tehty tässä niin kuin se harmaa alue, vaikka meillä on kaikilla omat vastuut, niin semmoinen harmaa alue, missä me pyritään tekemään yhteistyötä, niin on kuitenkin ehkä isompi kuin se alue, missä kukaan on niin kuin yksin. Ja näin ainakin toivon. No se, missä me pyritään niin kuin avustaa kans sitten koulutuksen järjestäjää, on se, että tämä Koskihan mullisti sen, ne vaatimukset sille koulutuksen järjestäjän tiedonhallintaprosessille. Ja me pyritään, niin kuin, meidän se ensimmäinen tehtävä ehkä tässä Koski-tiimissä, tärkein tehtävä on tukea koulutuksen järjestäjää sen tiedonhallintaprosessin kehittämisessä ja ylläpitämisessä niin, että Koskeen pystytään tuottamaan laadukasta dataa. Ja sitä varten me ollaan jopa tehty tällainen, jos jonkun hybriksen vallassa ollaan niin kuin jopa tällainen tiedonhallintaprosessin kuvaus tehty aikana. Ja sen keskiössä on tuo ympyröity kohta, eli valvo datan laatua jatkuvasti. Miksi sitä pitää valvoa? Se johtuu siitä, että tämä Koski-arkkitehtuuri on, eli miten se data syntyy Koski-palveluun, niin se on hyvin hazardialtis.
monestakin syystä. Ensimmäinen niistä on se, että tämä arkkitehtuuri on rakennettu tiedonsiirtojen varaan. Se lähdedata ei ole Koskessa, vaan se on siellä koulutuksen järjestäjien lähdejärjestelmässä. Jos me ajatellaan, että Koskeen siirtää dataa reilu 3000 koulutuksen järjestäjää, niin meillä on noin 3000 versiota siitä lähdedatasta. Ja se kohdedata on tuolla Koskessa, eli sinne siirretään noiden meidän rajapintakerroksen kautta tavaraa. Ja silloin kun se data sinne siirtyy, niin me tarkistetaan sitä pikkusen. Me tarkistetaan, että onhan se meidän protokollan mukaista, ja me tehdään sille loogisia validaatioita. Mutta tällaisessa arkkitehtuurissa, jossa on lähdedataa ja tuhansia lähdedataa, niin kuin varantoja ja yksi kohdedata, niin se on hyvin hazardialtis. Sen takia, että se, jotta se toimisi oikein, niin siinä pitäisi tehdä niin sanottu lähdedata ja kohdedata rekonsiliaatio. Eli kaikilla näillä yli 3000 koulutuksen järjestäjällä pitäisi olla rekonsiliaatioprosessi, joka varmistaisi, että se lähdejärjestelmän data, Kosken siirretty data vastaa toisiin. Ja koska se, niin kuin tiedätte varmasti itsekin, että Kosken tietomallihan on hirmuisen niin kuin monimutkainen. Jos sinne siirretään vaikka kokonainen ammatillisen tutkinnon suoritus, ja me otetaan se JSON-möllykkä, joka sinne siirretään, niin se on Word-tiedostossa, se on monen sivun mittainen data, sellainen möllykkä. Ja näitä kun on siellä tuhansia per koulutuksen järjestäjä, niin näitähän ei voi kukaan ihminen manuaalisin prosessein tarkistaa, joten tämän niin kuin tarkistuksen tekeminen, se niin sanottu rekonsiliaatio ja se automatisointi on meidän tulevaisuuden tärkein kehityskohde. No, jos me mennään siihen Koskidata-olemukseen, niin tässä nyt on kolme diaa, ja näissä niin kuin ehkä tulee se Kosken haastavuus aika hyvin esille. Niin on tässä avannut sitten pikkusen tätä meidän niin kuin nykyisyyttä ja tulevaisuutta. Voitte itse katsoa, eli tämä esirippu on raottanut, ja tätä kalvoa kannattaa lukea niin, että nuo yliviivatut asiat ollaan saatu tehtyä, nuo lihavoidut jutut on sellaisia, mitä me oltaisiin haluttu tehdä, ja näin me seuraava vuosi meidän kehityksessä on sellainen, että me haluttaisiin niin kuin tehdä nämä kaikki, mutta mikään näistä ei ole valmista. Ja sitten meillä on tosi paljon linkkejä ja materiaaleja, eli Koskeen pystyy tutustumaan, mistä perspektiivistä haluaa. Sitten voi vaikka ladata sen lähdekoodin omalle koneelle ja asennella Kosken ja testailla, miten se toimii, sun siihen kyvykkyyttä. Ja aina vastataan tuolta koskijatopintopolku.fi:stä jokaiseen kysymykseen pyritään vastaamaan. Aina jos teillä on Koskesta ihan mitä tahansa kysymystä, niin laittakaa meille viestiä.